Terve! Niin, puhuin puhelimessa teidän kanssa äsken näistä Stigmark Rotarin koneista. Niin nyt testataan nämä kaksi konea. Niin tää vihreä kone tuli kuukausi sitten. Ja laitetaan tää kone linjausasetuksen. Ja tää musta tuli viikko sitten. Laitan linjausasetuksen, niin molemmat tulee sama asetuksen. Ja virtalähdestä tulee 8.4. Me voidaan aloittaa tästä mustasta. Testataan. Niin kuin varmaan huomaat, että ääni on hyvin pehmeä. Kone ei tärise niin paljon. Tuntuu tosi hyvälle. Ja lukemat on hyvin vakaa. Ei ole muutoksia paljon. Siis ei ole yhtään. Lukemat ei muutu miksikään. Vihreä kone oli samanlainen alkuvaiheessa kuin tämä musta. Nyt mä testaan tää vihreä. Joo, että on tullut pieniä muutoksia tää vihreän kuukauden aikana. Kuukausi on kuitenkin niin lyhyen aikaa. En tiedä, pitäisikö nää kone olla näin. Mut katsotaan, niin annatte vastauksen minulle myöhemmin. Niin kun huomaat, että kone on nyt 3 kertaa kovempi ja äänisempi. Kone tärisee tuplasti enemmän. Ja virtalähdestä tulee jatkuvasti muutoksia nämä lukemat, koska sen virta on ehkä epämääräistä nyt. En tiedä, onko tää normaali vai se mustan lukemat on normaali. Jep, siinä se oli. Niin toivottavasti annatte pian vastauksen tästä näin. Jos tää kone on nyt kuukauden aikana muuttunut näin paljon, niin mitä se olisi niinku puolen vuoden päästä tai vuoden päästä, niin kone on hyvin arvokas, niin haluan ottaa kyllä selvää, miksi se on näin. Kiitoksia.